Joo, nää ehkä vähän paljon. Nää on siis banaanilettuja. Mä oon kyllä semmonen kokkikolmonen, ettei mitään rajoja. Ai kun oli kuumaa. Mehän ollaan herätty siis jo 5:30, et kello on nyt 7. Lähden siis käymään nyt salilla. Leona jäi mun äidille hoitoon. Mä käyn nyt palauttaa noi pullot ja käyn kaupassa hakemaan energiajuoma. Ost est. Vaseliinia. 2 nokkoa oli tarjouksessa. Ja sitten tämmönen, tää on joku uutuus. Niin katsotaan, että onko tää hyvä. K-City Marketissa oli siis Lumen meikit, kaikki normaalihintaiset, niin -40, niin lähti tää huulikilto mukaan, mitä mä oon kattellut. Metkö saunaa? Missä on munaleikkuri? Naatin paatti. Ne epäonpaat herätti sut kesken unien. Olemme saapuneet kotiin. Kuules, kiitti. Siis täällä on aivan jäätävä sotku ja mä en jaksaa. Oh. Mä oon semmonen ihminen, että mä tarviin mun elintilan siistinä. Että mä pystyn niin kuin rauhoittumaan ja olemaan stressaamatta niin paljon asioista. Keittiö on vähän sekasin. Sitten mulla on täällä niinku pyykkejä kuivumassa. Sitten me tultiin just sieltä porukoilta, niin täällä on kaikki kassit, sikin soki. Tää ei nyt ei oo niin paha, mutta sitten kun on tuo lapsi, niin häntäkin pitäisi tässä huomioida. Nyt tänään on ollut semmoinen päivä, että hän on ollut tosi paljon kiinni. Onneksi oltiin tuolla porukoilla, niin sain vähän apuja sen kanssa, mutta hyhy. Mun on pakko näyttää teille, että mitä mä tilasin mikä tää oli? My Dream Day-kaupasta. Leonan synttärijuhliin. Tämmönen kultainen 1V-kynttilä. Sitten tämmösiä ihania perhosia. Ne ei nyt näyttäisi kauhean hyvin. Mut mä ajattelen, että sitten nää voi laittaa Leonan omaan huoneeseen. Tämmönen valokuville. Aha. Tää on joku tämmönen valokuvapanneri. Mulla on täällä pikku apuri. Laitan nyt noi pyykit tosta kaappiin. Siis kaikki aina sanoo, että tee kotihommia sit kun lapsi on hereillä, niin ei kyllä päde niinku tässä kohtaa, kun lapsi niinku tutkii tätä kämppää ja kaikkea ja haluaa olla kaikissa mukana. On helpompaa vaan tehdä ne silloin, kun toi nukkuu. Mutta nyt ahdisti sen verran, että haluan hoitaa nämä nyt pois alta. Hei, älä mene sinne. Et me. Niin, mennään kohta iltatoimille. Okei, nyt täällä on ehkä vähän siistimpää. Täällä nyt on vielä Leonan lelut. Yritin vähän siistiä, mutta turha toivo, kun hän on hereillä. Ja keittiönkin sain ihan hyvälle mallille. Meidän parvekkeellakin on nyt kivasti tilaa. Täällä on Leonan pikku leikkinurkkaus. Se rakastaa siis noita tyynyjä pahjeta. Leona sai siis synttärilahjaksi etukäteen tämmöteen, mikä tää on? Tämmönen potkupyörä. On vielä vaan vähän liian lyhyt tohon, mutta kyllähän kasvaa siitä. Meidän pitäisi kuulla Leona rauhoittuu. Tämä on pikkutiitiäinen. Kikatus, kutkutus, naurunpotki. Siis mä oon jotenkin aivan done tähän päivään. Mä väsyttää ihan sikana.
odotan kyllä, että tuo lapsi menisi nukkumaan, mutta ei hyvältä vielä näytä, vaikka hän on väsynyt. Mutta sehän ei tarkoita lapsella sitä, että hän suostuisi menemään sinne nukkumaan. Mä oon nyt parina iltana valvonut aika myöhään, niin nyt en kyllä. Nyt pitää oikeasti mennä aikaisin nukkuu, että hetken aikaa otan itsekseni. Onko tämä lause? Siis otan hetken omaa aikaa sit kun Leona menee nukkumaan.